Mutta sitten jutellaan pikkusen alkuun tuotteista ja sitten vähän siitä, mistä me nähdään, että tulevaisuudessa leipää irtoaa. Ilmanvaihdon ohjaushan on sellainen asia, mistä ihmiset kaipaa helppoutta. Meillähän on valtaosassa malleissa tämmöinen MyValox Control-ohjaus, eli siellä on tämmöinen yksinkertainen kotona poissa tehostus. Ja sehän normaali ihmiselle sitten riittää. Sitten siellä on takkakytkintä ja tämän tyyppistä käyttöä helpottavaa, ja sitten koneesta löytyy aina kosteusanturi, että ilmanvaihto tehostuu automaattisesti sauna ja suihkun jälkeen. Se on sitä normaalia käytöhelppoutta. Mutta sitten sinne voi liittää ulkoisia kosteus- ja hiilidioksidiantureita, siellä on kello, voidaan ohjelmoida sitten tehdä melkein näillä eväillä ilmanvaihtokohteessa kuin kohteessa sitten täysin automaattiseksi. Ja sitten ketä se ilmanvaihto enemmän kiinnostaa, niin sieltä löytyy sitten tietoa, huoltomuistutin muistuttaa suodattimien puhdistuksen tarpeesta, ja sitten sieltä löytyy sitten laitteen toiminnasta lämpötiloja, kosteutta, hiilidioksidia, lukemina tai graafeina päivä- tai viikkotasolla. Mutta rakennusautomaatio halutaan usein liittää myös ilmanvaihtokoneeseen tai päinvastoin kuinka vaan. Niin siellä on sitten mahdollisuuksia pistää tuommoinen ilmanvaihtokone vaikka läppäriin kiinni. Voidaan ohjata puhelimella, tabletilla, rekisteröidä tämmöiseen MyValox Cloud-palveluun, niin sen jälkeen on netin yli, vaikka mikä nyt kauhean hieno, niin toiselta muualta maapalloa ohjattavissa ne laitteet, mutta silloin sinne tulee esimerkiksi ohjelmistopäivitykset automaattisesti ja reklamaatiotilanteissa vaikka meidän huolto pystyy ottamaan siihen koneeseen kiinni ja katsoa, mitä sieltä tapahtuu. Ja sitten sieltä löytyy kaiken maailman kytkentöjä sitten kärkitiedolla, jänniteviestillä sun muulla, niin rakennusautomaatiosta pystytään hoitamaan sitä ilmanvaihtoa. Sitten vielä yksinkertaisempi tuote, semmoinen kuin liesikupu. Kaikkihan mieltää, että se on siinä lieden päällä oleva pellistä tehty laatikko, mutta itse asiassa siinäkin on loppujen lopuksi toimintoja tänä päivänä jo aika paljon. Ja ensinnäkin, niin me ollaan ilmanvaihtofirma, niin me ei suostuta antaa periksi sitä perusasiasta, mitä varten liesikupu laitetaan. Eli kyllä sen tehtävä on viedä ne käryt ulos. Ulkonäkö on sitten toinen juttu, niin me yhdistettiin tuommoinen matala ulkonäkö hyvään käryn sijappauskykyyn. Eli vaikka se laite on päällepäin siro, niin siellä on ihan oikeasti tuommoinen suuri höyrynkeräystila. Rasvasuodatin nostettu pystyyn siellä takana ja niin päin pois. Että kyllä me vaan valitettavasti kaikki tiedetään, miten tuommoinen keskelle lattia sijoitettu tasapohjainen saarkekupu toimii. Sitten siinä on sisälle työnnettävä lasi. Kaareva lasin liike jää taas kärynpoiston kannalta optimaalisen 7 asteen kulmaan. Siellä on ruostumattomat teräskiskot, kuulalaakerit, että se on laadukkaan oloinen myös liikutella. LED-valo on tätä päivää. Se on sijoitettu tuohon liesikuvun etureunaan. Niin silloin se ei häikäisi myöskään keräämiseltä liedeltä. Mallit, joissa on läppä, se on aina moottoroitu, aina ajastimella. Kärkitiedon saa sieltä, jos halutaan ilmanvaihtokone tekevän jotain, kun läppä avataan tai muuta. Sitten jos se tulee pelkkään kärynpoistokäyttöön, liesituuletin tai sitten kupuhuippariyhdistelmä, niin sinne voi ohjelmoida tuommoisen vartin jälkikäynnin. Eli ruoanlaiton jälkeen se jääkin 15 minuutiksi pienelle nopeudelle käymään, ja vasta sen jälkeen se sammuttaa puhaltimen ja pistää läpän kiinni. Lämpövahti löytyy vakiona, eli saadaan hälytys lieden ylikuumenemisesta. Sieltä saadaan liesikupu vilkuttaa valoja, saadaan kärkitiedolla hälytys, ja kupu sitten myös pistää läpän kiinni ja sammuttaa puhaltimen. Sitten näiden yläkaappien syvyyshän ei ole tänä päivänä vakio, niin me toimitetaan noiden kupujen mukana peitelista, millä voidaan sitten mahdollisesti sinne taakse jäävä rako peittää. Ja sitten sitä pystyy muokkaamaan siinä käyttöönoton yhteydessä. Sitten esimerkiksi kaikki säädin kuvut me toimitetaan tänä päivänä niin sanotusti pakkotoimisena ilman on-off-kytkintä, koska valtaosa tarvitaan näin. Mutta sitten, jos se on-off-kytkin siinä kuvussa tarvitaan, niin se voidaan käyttöönoton yhteydessä ohjelmoida käyttöön ilman, että sieltä kuvusta puretaan mitään. Ja sitten toisarvoinen juttu sitten, että miltä se näyttää. Että se on kumminkin, liesikupu valitaan myös sen ulkonäön perusteella. Sitten uudesta tuotteesta ihan ennakkotietoa. Tämä on sellainen tuote, mitä meillä ei ole vielä julkaistukaan meidän sivuilla, mutta pienten asuntojen määrä kasvaa koko ajan. Meiltä tulee nyt sitten
tämmöinen markkinoiden matalin ilmanvaihtolaite, niin jos tälle löytyisi vaikka paikkakin sieltä asunnosta vähän paremmin, se tuntuu olevan niin kortilla se sijoitus siellä. Eli laitteen korkeus on vain 447 milliä. Mutta me ei tyydytty kuitenkaan laittamaan vaan niitä tavaroita uuteen järjestykseen ja tekemään uutta kuorta siihen, että kyllä me ihan oikeasti niin haettiin sinne uusia komponentteja ja yksi on puhaltimet, että me valittiin sinne tuommoiset uudet EPM, uuden tyyppiset avoimet kammiopuhaltimet, EPM käyttää tuommoista nimitystä kuin radikaalipuhallin. Ja siinäpäs kävi sitten niin, että siitä tulikin ilmavirroltaan kohtuullisen suuri kone, että melkein 100 litraa sekunnissa, mutta se alkaa sieltä todella alhainen käyrästö, sieltä alle 10 litran, niin noiden puhaltimien säätöalue on todella laaja. Ja samoin energiankulutus on pieni, että SFP-vaatimus tiukkenee nyt vuodenvaihteessa siihen 1,8, niin se nyt ei ole tämän päivän koneelle mikään ongelma. Että tämmöisellä on mahdollisuus päästä siinä SFP:ssä lähelle yhtä. Ja sitten laitteessa on sama sulatusautomatiikka kuin meidän valtaosassa koneista tänä päivänä on. Tämähän on semmoinen asia, mistä ei välttämättä kaikki laitevalmistajat halua kovin paljon puhua, mutta meillä sulatus tehdään niin, että siellä ei tulopoistosuhde muutu, siellä ei mitään tulopuhallinta pysähdellä, etulämmityspattereita ei ole. Mutta käytännössä asukas ei millään tavalla huomaa sitä sulatusjaksoa. Se kennon sulatus tehdään sen kennon tulopuoli ohittamalla. Ja sen takia siellä on noinkin huima jälkilämmitysvastus kuin tuo 1,5 kW. Normaalistihan tuommoinen vastavirta kenno ei sitä jälkilämmityksen tehoa juurikaan tarvi. Mutta sulatusjakson aikana niin se lämmitetään sitten sillä vastuksella, niin sen takia siellä on hetkellisesti suuri tehon tarve. Vuosihyötysuhde tulee olemaan noin 74%. Ja sitten uusi kattoasennuslevy tulee tähän laitteeseen. Siinä on tämmöinen salpa kiinnitys. Ja kattoasennuslevyssä, niin siinä on kiinteä kehys, se tekee siitä rakenteesta tukevan. Ja sitten jos se nyt ihan tumpelotimpuri ole, niin lopputuloksesta pitäisi kyllä saada siisti. Se tarttuu noihin salpoihin, lähtökaulukset ohjaa sen kohdalleen, kun se kone nostetaan siihen. Ja sen kattoasennuslevyn voi jättää kokonaan näkyviin, tai sitten se on mahdollisuus upottaa osittain sinne kattoon. Eli kone voi periaatteessa olla katossa kiinni, luukun saa irti, ja samoin siellä on sitten nuo vapautussalvat, niin senkin jälkeen koneen saa irrotettua sieltä. Ja lopputulos tosiaan, niin on tuon maalatun kehyksen ansiosta aina siisti. Se, että ilmanvaihtokone on matala, niin sehän ei vielä riitä. Aika lailla meidän videot hykinäköjä. Vaan asennuskorkeushan on se, mikä ratkaisee. Eli kone, jos on se 447, kattoasennuslevy vaatii 35 milliä, pari milliä siihen väliin. Mutta sitten siellä on myös tuo vesilukko. Se vaatii se 53 milliä, niin ollaan vähän yli 500 millin asennuskorkeudessa. Reilu 2,2 metriä sitten pesutornin kanssa. Sitten kun se menee oikein kortille se asennustila, niin mehän voidaan jättää sieltä tuo vesilukko pohjasta pois ja laittaa se sitten seinälle vähän parempaan paikkaan. Eli me toimitetaan koneen mukana aina vesilukon asennustarvikkeet sekä pohja-alasasennusta että seinäasennusta varten. Ja tuolla konstilla me saadaan vielä 15 milliä siitä asennuskorkeudesta pois. Ja jos siinä edessä on pesutorni, niin silloin kuivaarumun takana on paikka tuolle kondenssivesiyhteelle tai vesilukolle. Ja toki tuo voi laittaa sitten johonkin viereiseen kaappiin tai mikä huollon kannalta paras paikka on. Ja sitten kun oikein jää se asennustilakortille, niin sitten vielä otetaan 30 milliä pois upottamalla tuo kattoasennuslevy sinne kattoon. Luukun saa edelleen auki ja nyt me ollaan koneen asennuskorkeudessa sitten jo alle 50 senttiä. Ja pesutornin kanssa se tarkoittaa sitten alle 2,2 metriä. Siinä rupeaa koripalloilija joku marttelemaan. Että pitäisi kyllä sitten mahtua. Ja sitten vielä uutena tuotteena tänä vuonna tullut Valloxin aito kotilämpö. Eli mehän ollaan vanha Valmet Loimaan tehdas. Me aikanaan tehtiin noin 15 000 Valmet kotilämpöä. Muut valmistajat teki varmaan yhteensä suurin piirtein saman verran. Eli tässä maassa on noin 30 000 ilmalämmitteistä omakotitaloa. Ja tämä sopii noiden vanhojen ilmalämmityskoneiden paikalle.
parhaiten varmasti Valmetin paikalla, mutta samoin kaikkien muiden, että laitevalmistajihan oli parhaimmillaan aika paljon. Mutta sitten mennään lopuksi hiukan tulevaisuuteen. Mitä tässä, tai oikeastaan tätäkin päivää jo, mutta mistä me kuvitellaan, että jatkossa leipää alalle tulee entistä enemmän? Kukas muistaa, kun Kaarina Leskinen valittiin Miss Suomeksi? Se oli 1962. Skoda Octavia oli silloin tuon näköinen. Varmaan ihan hyvä auto tänä päivänä, mutta taitaa vieläkin vähän kärsiä tuosta 60-luvun maineesta. Ja mitä tekemistä tällä on ilmanvaihdon kanssa? 60-luvulla lanseerattiin kerrostaloihin yhteispoisto ilmanvaihto. Ja se on tänä päivänä käytössä valtaosassa niistä taloista, mihin se rakennettiin. Ja se on ihan yhtä moderni kuin se 60-luvun Octavia. Eli siellä on yleensä yksi imuri taloa tai porrasta kohde, mikä poistaa sitten sitä keittiöistä ja märkätiloista. Sitten siellä on aika usein kaksinopeuksinen kello-ohjaus, mistä sitten asukkaat voi tapella, että milloin se ilmanvaihto on suuremmalla ja milloin pienemmällä. Korvausilma tulee, mistä tulee. Parhaassa tapauksessa korvausilmaventtiileistä, yleensä vuotoina ikkunoiden raosta, porraskäytävästä ja tuonne koko talon hajut aina sinne asuntoon sitten tullessa. Ja lämmön talteenottoa tuossa ei tietenkään ole. Ilmanvaihtoon liitetään usein vedon tunne, ja se on valitettavasti ihan totta. Jos siellä seinässä on reikä, ja sieltä tulee pakkasilmaa sisälle, niin se pakkasilma valuu lattialle niin kuin ämpäristä vettä kaataisi. Ja tekee kylmän ilmakerroksen sinne. Eli sen ilman pitäisi olla aina talvella lämmitettyä, mitä sinne asuntoon tuodaan, ja samoin suodatettua. Sen kylmän ilman ikävä puoli on se, että se tietysti käy niiden vähäosaisimpien kimppuun. Lapset leikkii siellä lattialla, mutta kyllä tässä itse kullekin, kun ikää tulee, niin aina vaan herkempiä sille kylmälle tuloilmalle ollaan. Tässä on tällainen vähän tylsän näköinen kaavio. Aikanaan tehtiin VTT:n kanssa sellainen tutkimus, miten korkeassa talossa ilmanvaihto toimii. Siinä on 7-kerroksinen kerrostalo. Ja kun kesällä se ilmanvaihto säädettiin, niin me saatiin siellä jokaiseen asuntoon suurin piirtein samanlainen ilmanvaihto. Mutta sitten tulee talvi. Ulkona ilma kylmenee, niin siellä rakennuksessa sisällä oleva lämmin ilma, kun on kevyempää, niin se pyrkii nousemaan ylöspäin. Siellä syntyy tämmöinen savupiippuilmiö. Ja silloin siellä käykin niin, että alimmissa kerroksissa se ilmanvaihto kaksinkertaistuu, eli ne on sitten niitä kaikkein vetosimpia asuntoja siinä kohtaa. Ja vielä ne vanhemmat ihmiset yleensä haluaa asua siellä alemmissa kerroksissa, ettei tarvitse käyttää portaita tai hissejä. Ja sitten taas kääntäen, ylimmissä kerroksissa se ilmanvaihto voi pudota puoleen. Ja sinne ylimpiin kerroksiin ei tulekaan juurikaan enää ilmaa ulkoa, vaan valtaosa siitä korvausilmasta tulee sitä porraskäytävästä. Ja tuonne taas ne koko talon hajut, ruoanlaiton käryt sun muut sinne asuntoon. No se on taas oikein tietysti sitten niille, mitkä on ostanut sen kalliimman asunnon sieltä yläkerrasta. Sitten kun yhdessä asunnossa avataan ovi taikka ikkuna, niin sen jälkeen se kuvio on tuon näköinen. Eli sen yhden ikkunan avaaminen ryöstää suuren osan siitä koko talon ilmanvaihdosta. No sitten siinä joku kerrostaloasukas voi miettiä, että minkä takia tuommoisia sitten laitettiin, kun jopa laitevalmistajakin tällä lailla niitä mollaa. Mutta kyllähän se vaan on karu totuus, että ilmanvaihdon tärkein tehtävä on kosteuden poisto. Kosteuslähteitä on paljon muutakin kuin se ruoanlaitto ja pyykinpesu. Nelihenkinen perhe tuottaa vesihöyrynä huoneilmaan noin ämpärillisen vettä päivässä. Jos se talon katto vuotaa ämpärillisen päivässä, niin kaikki tietää, mitä sille kuuluu tehdä. Kyllä tämän kosteuden kanssa on ihan sama juttu. Se pitää poistaa sieltä tavalla tai toisella. Suhteellinen kosteus on vähän semmoinen vaikea käsite. Itse asiassa kosteuden ei tarvitse ensinnäkään nousta kovin korkealle, kun meille syntyy ongelmia. Yli 70% yli 4 tunnin ajan niin huokonen pinta voi rupeaa kasvamaan. 80% suhteellisessa kosteudessa alkaa kasvaa melkein kaikki homeet ja sienet. Ja tämä kosteus on siitä kummallinen, että jos me otetaan sieltä asunnosta talvella ilmaa umpinaiseen astiaan, se voi olla, että se tuntuu jopa kuivalta se huoneilma. Ja sitten me viedään se astia ulos ja se jäähtyy. Niin siellä astiassa suhteellinen kosteusprosentti nousee, vaikka siellä oleva vesimäärä ei muutu miksikään. Kun me tarpeeksi jäähdytetään sitä astiaa, niin lopulta se vesi alkaa tiivistyä siellä astiassa, vaikka vesimäärä ei muutu miksikään. Eli jos meillä on makuuhuoneessa
21 astetta lämmintä ja suhteellinen kosteusprosentti 40, niin jos siellä on 11-asteinen ulkonurkka, niin se on riski. Jos makuuhuoneen kosteusprosentti nousee 50%, niin silloin siellä on jo 15-asteinen pintariski. Tämmöisiä rupeaa olemaan jo kohtuullisen tuoreissakin rakennuksissa. Ja jos se makuuhuoneen kosteusprosentti nousee 70, niin jo 19-asteinen pinta on märkä. Tuolta tuli Saksasta huolestuttavia tutkimustuloksia kerrostalosaneerauksesta, kun niihin taloihin vaihdettiin ikkunoita. Vanhat kaksikerrosikkunat kondensoi, kun se kosteus nousi. Ne toimi melkein kondenssikuivaimena, niitä sitten rätillä pyyhittiin ja vesi sitten valui minne valuu. Sitten niihin taloihin vaihdettiin uudet nykyaikaiset ikkunat ja ne ei enää hikoillutkaan. Mutta kun se asunnon kosteus säilyi ennallaan, niin se kosteus haki sitten seuraavaksi viileämmän paikan. Se oli ulkonurkka. 15% asunnoista syntyi kosteusvaurionurkkiin. Eli rumasti voisi sanoa, että sen ikkunan kuuluu olla sen ulkovaipan huonoin kohta. Koska se, että se ikkuna on märkä, niin se ei vielä haittaa, mutta kun se seinärakenne ja tapetit on märkiä, niin sitten meillä on ongelma käsillä. Ja sitten myös kääntäen, ennen kuin sinne taloon tehdään ikkunaremontti, niin siellä pitää myös katsoa, että se ilmanvaihto toimii. Ja meidän ratkaisu siihen on tuommoinen huoneistokohtainen tulopoisto-ilmanvaihto. Jos talossa tehdään linjasaneerausta ja muutakin töitä, niin tuohan on totta kai järkevää aina yhdistää siihen samaan. Et tutkimusten mukaan linjasaneerauksen yhteydessä tehtävä ilmanvaihtosaneeraus on 10-30% edullisempi kuin että se tehdään erikseen. Kun siellä on asuntokohtainen ilmanvaihtokone, niin siellä ei tarvita suuria rakennusteknisiä töitä, ei isoja roiloja, eikä konehuoneita katolla eikä muuta. Yksi olennainen osa ilmanvaihtoa on se, että me pystytään säätämään, että meillä on nappula, mistä me voidaan itse kääntää sitä. Et onhan se karu totuus, että jos meillä on asunnossa asuu lapsiperhe, missä pesukone käy koko ajan, pyykkiä kuivataan jatkuvasti, niin, ja ilmanvaihto mitoitetaan sen mukaan, niin seinän takana samanlaisessa asunnossa asuu se yksinäinen mummeli, mikä käyttää vettä kahvikupillisen päivässä. Niin jos se, kyllähän se on sitten jo epämiellyttävää hänelle. Eli tämmöisillä ratkaisuilla niin toivotaan, että linjasaneerauksen yhteydessä niin ruvettaisiin laittamaan myös pikkuhiljaa ilmanvaihtoa kuntoon. Kiitoksia.